Hyvää päivää! On maanantai, me itse valmistautuu 24H Kaapissa liveen. Siellä on mun kone setupattuna. Tässä oli viikonloppuna, jos muistatte, Antin. Se on tosi OG-hahmo. Se oli täällä äijien iltailee ja siksi täällä on vaan tosti tölkkejä ja mäkkäribägei. Mä meen varmaan istun kaappiin. Nyt on Salee aika mennä kaappiin katsomaan, toimiiko kaikki. Täällä ollaan. Pää ottaa kiinni kattoon. Mitähän täällä on? Johtoja. Selvää. Onneksi ikään pöydät kestää hyvin. Mä jätän tän live varmaan tubeen sille, että voi kattoo. Viimeksihän kun mä pinin 24H kaapissa, niin se oli silloin mulla meni SSD paska. Mä tarttin uuden, niin sit mä pinin 24H kaapis, et väki antaa mulle rahaa, että mä voin käydä ostaa uuden. Siitä on monta vuotta, mä olin silloin köyhä pieni poika ja 80 oli semmonen raha, mitä vaan ei ollut. Ja sain sillä SSD nostettua, sit se piti jättää YouTubeen se live, niin kuin nytkin. Mut silloin YouTube ei vaan, jos oli yli 2H live, niin sit se vaan katos. Bitti avaruuteen. Se jäi käsittelee vaan ikuisesti, niin toivotaan, että nyt ei käy niin. Tervehdys, 24H kaapissa on ohi. Toivottavasti oli nihkeet fiilikset. Täällä on aika kuuma, tuli aika hiki nukkuu täällä jne. Mut nyt se on ohi. Nyt mä menen suihkuun. Mä siirrän mun koneen vittu ja syön jotain. Ei se edes ollut silleen niin vaikeeta, että se oli vaan ihan vittun tylsää. Sit siinä jossain 12 tunnin kohdalla niin kun, se on aika yksipuoleinen keskustelu silleen, että joo, siinä on se chatti, mut se ei niinku puhu mulle mitään. Siinä on vaan tekstiä, mihin mä vastaan, niin sit meitsi vaan niinku puhuu koko ajan. Ja siinä vaiheessa, kun mä olen puhunut 12 tuntia, niin ei tuntunut enää kauhean hyvältä puhuu. Niin, ei se nyt ollut niin paha silleen loppujen lopuksi. Sen tallenteen piti tulla YouTubeen, se meni trendaaviin vittu, mut se ei käsittele. Mulle kävi viimeksi näin sama, että jos on liian pitkä striimi, niin sit se ei käsittele. Se olisi varmaan päässyt ylemmäksikin kuin numero 17 trendaavis, mut ei voi mitään. Trendaavat ei oikeesti edes tee mitään, niin ei sillä ole mitään väliä. Brum brum! Meitsiltä loppu. Maksamakkara, se on tän pötkön nimi, kyllä. Ja banaanijugurtti, niin piti hakea akuutisti lisää. Mun on pitänyt hakea niinku käsisaippua vessaa varmaan kuukausia, mä en ikinä muista. Mutta tänään mä muistin. Mä väistin jotain naista sinne käsisaippua sectioniin. Kattokaa, me perustettiin kasino meidän Discord-serverille. Ah, no, joku muu kerkis painaa sen ennen mua, mutta tälleen se toimii. Se vaan huutomerkki kasino ja sitten se. Sitten se tekee tälleen näin. Jipi. Se on vähän hidas, mut hävisit. Siellä on nyt tommonen. Sitten täällä kans botit päättää kaikille random nimeen joka päivä ja hieno servo. Kattokaa. Uusi pakoputki Volvossa. Täällä on niinku jopa aika pitun kesä. Täällä on lämmin, täällä voi olla vaan huppari, leijä spa. Täällä on joku +6 plus aurinkoista, et 5/5. Tänään illalla on Veken synttärit. Niin, tänään illalla mennään Veken synttäreille. Se on aika yksiselitteistä, että jos on Veken synttärit, niin sit mennään Veken synttäreille, tiedättekö te? Äijä kopioi Sakke. Se ostoste esittelyvideo. Juu. Kävin hakee alaikäisten tilauksia itselleni Gambinaa. Yksi kutosluokkalainen halus vallatonta, niin mä kävin hakee silleen. Ja yksi olut. Nää on tosiaan menossa 8-vuotiaille. Jep. Oisinpa tajunnut ottaa kameran mukaan Veken synttäreille. Meinaa on Paavo ainakin heitti aika monta kertaa backflipin. Ei kai siinä. Tänään on taas perjantai. Tällä viikolla en tehnyt kyllä oikein mitään, paitsi kävin Veken synttäreillä. Tykkää tästä videosta ja tilaa kanava, niin sit ensi viikolla mä teen ehkä jotain. Mut en tee.